Ollaan Somalta poistunut. Juuri näin. Ja tosiaan, eka jakso puolta tuntia, ja sitten on tunnin ruokatauko. Hieno päivä tulee. Balansaanti ei ole joka heitä. Sitä rähtää, niin sitten rähtää. Otatte rennolle, lähdetään hätiköimään. Ei kelata puolta. Vapaa pystyt, se vapaa matkustaa. Heitä voi paistella, mutta jos meidän pääkalastusopasta kysyy, niin se sanoo, että pistätte vieneen päähän värille. Ei mitään väliä, kunhan se on palattu. Mitä sinulla on mustekuoret? Voi. Onneksi sinulla on harmat sisä. Meillä on Jarnon yhdet kuoret, mutta kaikki ihan ei kuulu. Se on pipana. Mauri, onks toi sun? Nyt mulla on selfie ja nimmat haussa. Ystävät, todella lämpimästi tervetuloa tähän kesäkauden avaustapahtumaan Merikarvijajokipäivään, joka nyt on jo monella tavalla perinteiseksi muodostunut. Nautitaan tapahtumasta, nautitaan ohjelmasta, ihmisistä ympärillämme ja ennen kaikkea tästä upeasta luonnosta, joka tässä meitä Holmankosken ympärillä paikalla ympäröi. Kalakingin kisa, niin se on tämmöisenä niin kuin brändinä tai teemana ehkä jollekin vähän tuntemattomampi. Voiko kertoa vähän tästä tämän vuoden teemasta, nuorisoteemasta, mutta ennen kaikkea Kalakingin brändistä, joka on teidän Eumer Fishing Centerin ja teidän oman firman tekemisessä hyvin paljon läsnä? Kyllä. No niin, oikein hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi vielä kerran tervetuloa. Ensimmäiseksi onnittelut kaikille teille nuorten vanhemmille ja isovanhemmille, jotka olette nuorison tänne tapahtumaan tuonut. Eli tämä meidän Kalakingi-brändi lähti siitä huolesta liikenteeseen, että suomalainen nuori, kun se syntyy, niin se on kalastaja. Mutta hänen vanhempansa eivät vie nuorta kalaan. Ja me on 5 vuotta nyt markkinoitu sitä, että kalastus kuuluu kaikille, se on mukavaa ja tämä raitisilma tekee nuorelle hyvää ja ne nukkuu yönsä paremmin. Tästä se lähti tämä Kalakingi-homma liikenteeseen. Sitten me laajennettiin se YouTuben puolelle ja me on kuvattu tämmöistä Kalakingi-ohjelmaa YouTubeen, missä ympäri Suomea nuorisoa yllätetään kalastuksen merkeissä. Ja tänään me haluttiin järjestää Kalakingi-kilpailu täällä Merikarvijajokipäivänä. Eli me olemme huolissamme Suomen tulevaisuudesta, mutta nytteko teitä nuoria näkee, niin eihän meillä ole mitään hätää. Loistava Ollin tyypille, Ollin tavoille ja uskollisena, hän ei jätä ketään kylmäksi, aivan loistava. Antakaa hei tässä vaiheessa aplodit Olli Ojamolle. Mahtavaa, että me saadaan pitää tällainen persona Merikarvialla. Hienoa. Hei. No niin, ja isojen aplodien kerran niin toivotetaan Dudsonien Jarppi lämpimästi tervetulleeksi lavalle. Ja jos nuoriso haluaa, niin nyt saa pitää ääntä luvalla. Antakaa pieni ääni näyte. Oikellaan. Vähän oli vaatimaton. Tehdään sillain, että mä annan tämän mikin hetkeksi Jarpille, niin katsotaan saako se nuorisosta ääntä ulos. No niin, hei kaikki nuoret, kaikki te mahtavat ihmiset, jotka olette nyt jo tullut mua tonne moikkaa ottaa kuvia ja kaikkia, niin näytetään Ollille, että kyllä meistä ääntä lähtee, eikö? Eli huudetaan kaikki 3:lla komiaa. Ootteko valmiita? 3:lla komiaa kaikki mukaan. 1, 2, 3! Komia! No niin, näin. Kyllä sieltä lähtee. Aivan äärimmäisen hieno olla kyllä mukana tässä tapahtumassa. Pakko sanoa, että aikaisemmin tieni eivät ole tänne Merikarvialle tuonut, mutta nyt kun tätä katsoo, tätä koko miljoita ja tuota jokea, niin ihmettelee, että miksi ei ole, koska tämähän on huikea paikka. Mä tiedän, että tästä tulee hieno päivä, ei vähiten siitä syystä, että mäkin pääsen näkemään, että kuka tulee siinä julkiskalastuskisassa toiseksi, koska voittajahan tiedetään.
Mutta sen lisäksi, saanko mä nyt avata tämän? Ei, mä muutamalla sanalla. No kerro ensin muutamalla sanalla, ei mennä asioitten edelle. Elikkä ennen kuin julkis kalakisa alkaa, niin sitä ennen me avataan Kalakingin juniorikilpailu. Ja nyt on pakko puhua muutama vakava asia, elikkä olemme joen ääressä. Ja nyt keväällä joen virtaus on vähän korkea. Mä pyydän nuorisolta ja nuorten vanhemmilta niin äärimmäistä tarkkuutta ja varovaisuutta jokirannassa. Elikkä mennään rauhallisesti, ketään ei tönitä, eikä mennä liian lähelle sitä vettä. Ettei tarvi ketään sitten haavilla nostaa joesta. Elikkä rauhallisuus ja varovaisuus on tänään valttia. Ja nytte, ennen kuin me avataan Kalakingin kilpailu, niin mä kerron muutaman säännön. Kalastuskingin kilpailualue on tuon hiekkatien päässä 200 metrin päässä oma alue. Siellä on 5 valvojaa, mutta me toivomme, että alle 12-vuotiaat nuoret menis sinne vanhempien kanssa ja siitä vanhemmat alle 18 asti, niin omalla vastuulla me pyrimme tekemään kaikkemme, ettei kukaan vedenvaraa joudu, mutta mun oli se ääneen sanottava, että omalla vastuulla. No sitten, jos siellä kilpailussa virveliä tai perhoa haluaa heittää, niin tila on rajallinen. Me otetaan 10-15 kalastajaa kerrallaan ja 20 minuutin välein on vaihto, jotta muut pääsee sitten heittämään ja seuraava kierrosi pääsee sitten kalastajat taas uudemman kerran. Elikkä me ei voida 100 henkeä pistää joenrantaa, koska virta on niin voimakas. Mutta siellä on ohjaaja kertoo, elikkä 20 minuuttia kalastusta, sen jälkeen vaihto ja jonottamaan ja taas pääsee kohta uudelleen. Ja nyt te huomio. Siellä on suurta kirjolohta joessa, jopa 5 kiloon asti. Ja 5-kilonen kirjolohi siiman päässä, niin se on pistäisikö porsaan perään pistää koukuja, possu lähtee juoksemaan tietä pitkin, niin sitä ei pysäytä mikään. Elikkä valttia ja rauhallisuutta, kun kala ottaa kiinni, te nostatte vavan ylös. Säädätte pikkasen jarrua, ettekä hätiköi. Se, joka hätiköi, menettää sen voittokalan. Sieltä tulee ohjaaja haavin kanssa, antaa ohjeita. Rauhallisesti käänny 2-3 askelta taaksepäin. Elikkä kun kala nappaa kiinni, älkää hätiköikö. Rauhallisesti ohjaajat antaa neuvoja. Päivän pisimmän kalan saanut voittaa suuren Kalakingin palkinno ja jokainen siellä virveli tai perho heittänyt saa sitten pikku palkinnon myös. Mutta virallisesti Kalakingin kilpailun avaa meidän tähtemme kuuluisa kalastaja suoraan Seinäjoelta, Duudsonien Jarppi, keksi taikasanat, millä Kalakingin kilpailu aloitetaan. Ja kilpailu kestää aina 3:00 asti. Hei, kiitoksia. Tämä on äärimmäisen iso kunnia päästä avaamaan tätä tämän päivän kuitenkin niin kuin päätapahtumaa tästä kalastuksessa. Tuo julkiskisa, sehän on ihan sivuseikka. Tämä Kalakingin juniori on ehdottomasti se pääkilpailu tämän päivän aikana. Ja vielä tänne pyydettiin tällainen kaveri, jonka kalastuskokemus perustuu siihen, että mä oon 2 kertaa tavannut Jasper Pääkkösen. Mutta onneksi mä juuri Ollilta kuulin, että miten tämä pitää hoitaa. Ja tuolla on ollut kyllä kiitos kaikille, jotka olitte valmiita tulemaan mua auttamaan tuonne siinä vaiheessa, kun tää meidän kisa alkaa, niin sinne vaan tervetuloa, saat tulla neuvomaan. Otan neuvoja, pystyn ottamaan neuvoja vastaan, mutta tosiaan Kalakingin juniorikisa, siis kalastushan on parhaimmillaansa kavereitten kanssa yhdessä tekemistä ja mennään tuonne luontoon ja katsotaan, että kenellä nappaa ja siinä vähän aliaillaan, mutta hyvässä hengessä ja mittaillaan, että kenellä on se isoin saalis, mutta hyvässä porukassa ja hengessä ja sen takia on äärimmäisen iso kunnia siis itselle avata tämän vuoden Kalakingin juniorikisa ja se alkaa nyt. Kiitos. Tänne lavalle kaikki julkiskala kisaan osallistuvat. Tänä vuonna Duudsonen Jarppi, pottukoira, Merikarvianuusi kunnanjohtaja Kimmo Puolitaival ja viime vuoden mestaruutta puolustava huutokauppakeisari Aki Palsanmäki. Ja voitte tulla siihen vähän niin kuin no niin, täällä on kaikki välineet totta kai mukana. Ja siihen voitte mennä niin kuin pyhäkoulupojat sinne vierekkäin. Ja tulkaa ihan riviin, että nähdään. Ja lähdetään
liikenteeseen sillä, että meillähän on täällä kaksi vähän tällaista niin sanottu nuorison tuntemaa julkimaa, eli nyt mä nyt Jarppi laitan sut tähän kategoriaan pottukoiran osalta, mutta sitten tää senioripuoli, niin te voitte kannustaa sitten näitä jälkimmäisiä herroja siellä itsestä katsottuna oikealla. Pakko sanoa tässä kohtaa ihan näin tasa-arvon nimissä, että missä ne naiskalastajat on. Otetaanpa kommentti heti tähän nyt Jarvilta. No sitä mäkin on tässä ihmetellyt, mutta minä en ole näitä kutsuja lähettänyt, että toisaalta mulla on aika pitkät hiukset, että ehkä ne on ajatellut, että se kattaa sitten senkin. Ja Jarppi siis edustaa naisenergiaa tässä meidän kilpailussa, loistavaa. Ehkä saadaan, en tiedä onko sitten, kun on tiennyt nämä osallistujat, niin me ei ole sitten vaikuttanut siihen, että me ollaan saatu näitä naisedustajia. Mutta hei, kattokaapa taivaalle. Mä katsoin tuossa omaa säätiedotusta, niin joka paikassa Suomessa muualla sataa, mutta Merikarvialla ei. Ja se johtuu siitä, että Merikarvian kunnan sloganina on ollut 100 aurinkoista päivää enemmän. Ja mulla on ainakin semmoinen kokemus, kun mä älykin reissuun, niin aina kun mä otan sateenvarjon tai sadettakin mukaan, niin ai että hieno keli, ei tarvitse minkäännäköisiä niin kuin sadevehkeitä joukkoon, mutta sitten kun ne unohtuu kotiin, niin silloin järkyttävät monsuunisateet iskee ja mä oon aivan niin kuin uitettu pottukoira. Mutta tänään me varmistetaan se, että keli pysyy hyvänä ja me annetaan kaikille kalastajille tämmöiset Merikarvia kunnan sadeviitat, jossa lukee, että Merikarvia 100 aurinkoista päivää enemmän, just now liquid sunshine. Ja nyt kun tämä laitatte päälle, niin varmistetaan sillä, että tämä keli pysyy hyvänä. Annetaan tämä sitten, siitä voit... No niin, laita sinne haaviin, noin. Siitä limpoen alta. Näin, ja sitten voitte... No ei sitten Akille ole hyvä. Mutta nyt lähdetään liikkeelle julkiskalakisan esittelyllä ja Jarppi on ensimmäisenä. Ja mä oon nyt tässä vähän kuunteluttanut teidän tämmöistä esiuhoamista tuolla, mitä on nyt viikoittain julkistettu meidän kunnan sekä Merikarvijokipäivän oman Facebook-sivun kautta. Ja siellä Jarppi, sä oot uhonnut kovasti, että sua jännittää noista se, että kuka on numero kakkonen. Sä tulet Pohjanmaalta Seinäjoelta ja mun mielestä Seinäjoesta jo viimeisen 20 vuoden aikana ongittu muuta kuin kaljapulloja ja vanhoja polkupyöriä. Millä sä aiot voittaa tää kilpailu? No kyllä, mä ajattelen sen ihan tällä virvelillä voittaa, että en mä tiedä, vaan ei kai sillä väliä, että mitenkä sen kalan tuolta joesta nostaa, että kunhan se on vaan iso. Että voi olla, että jos tää ei toimi, niin sitten vasurilla. Niin onko tää oikea käsi, niin liittyykö tähän peukaloon joku kalastusmuisto? No itse asiassa joo, kerran aikaisemmin on ollut kalassa ja käytiin siitä syöttin. Mä huomasin, että sulla oli aluksi tossa, sä tuli banaani kädessä vastaan ja nyt ne kalastajat, jotka on, jolle tää kalastus on, ei ole vain harrastus, niin sehän on vähän niin kuin punainen vaate, mutta mikä sun tavallaan salaisuus, millä sä tuut voittamaan tämän kilpailun? Onko se niin kuin sun syötti vai eväs? No ei, kyllä mä sen banaani jo tossa söin, mutta mun salainen ase on nämä nuoret pojat ja tytöt, jotka tänne on tullut tänään tätä päivää meidän kanssa viettämään. Nimittäin mä oon niitä värvännyt mulle apujoukkoihin tonne, että mä luulen, että ne... Tässä joku mainosti, että tuolla on 5 kilosta lohta, niin ei riitä kukaan. Niin isoa vonkalle, että rupeaa nousemaan tuosta sillalta. Siis käytätkö sä lapsia syöttinä vai mikä se on? Ei, kun ne saa nostaa sen. Hyvä tarkennus. Joo, ja kato, kun siinä sanottiin, että se on niin helppoa, että vaan tällaan heität ja annat olla, ja että se on siinä, niin sitten lapset tekee lopun. Nyt Pohjanmaalla puhutaan trossaamisesta. Sä tulee tarvitse sanoa, mitä trossaaminen tarkoittaa, mutta 30 minuuttia nyt puhe siitä, miksi Jarppi voittaa tänään. 30 minuuttia, ei siihen 30 minuuttia tarvi. Se on vaan, että mä oon paras. Se oli siinä. Kiitoksia. Aplodit, Dudsonen Jarppi. Sitten mennään rivissä eteenpäin ja pottukoira, sä tuot tuolta Länsi-Siperiasta eli siis Suomen Savosta ja oot lähettänyt myöskin meille hyviä terveisiä ja sulla on nyt enemmän kalastustunteja taustalla, mutta mikä on se sun salainen ase, millä se pisin kala tänään löytyy? No minä oon vaan niin ylivoimainen, että nämä muut mahan mitta.
mulla on jonkun verran savolaisia kavereita, ne on yhtä vaatimattomia kuin sinäkin. Mä en tiedä, se vaatimattomuus vielä lisääntyy, kun tuon itärajan suuntaan lähtee, mutta ilmeisesti sulla on taustalla vähän enemmänkin kalastustunteja. Kuinka pienestä lähtien sulla on virveli pysynyt kädessä? No, onko sitä 5-vuotiaasta lähtien tullut enemmän tai vähemmän, niin kalastettu. Mikä se on tämän vuoden semmoinen suurin ja mieleenpainuvin kalamuisto? Ja nyt muistakaa sitten kalastajat, että kun savonainen puhuu, niin vastuu on kuulijalla. No se ei tullut ylös se isoin, mutta aika ison kaaren piirti kaikku, mutta en saanut pysyä. No niin. Hei, nyt vuorossa tämmöinen savolainen kehumispuhe, niin annan sulle myöskin 1,5 minuuttia aikaa. Nyt vakuuta tämä yleisö siitä, miten ammattiviehekalastaja vie tänään voiton. No kokemuksella. Eli kun minut kutuuttiin tänne, niin katoin sitä osaa listoa, että ketä teillä on niinku vastustajina, niin ajattelin heti, että tullut niin helppo reissu, että samahan se on käyvän lämpimiksi se vetämässä. Ei sitä sen kummosempaa. Se oli siinä. Loistavaa. Nyt mennään sitten eteenpäin. Nyt mä määrittelen, että onko senioriosasto tänne musta oikealle päin. En tiedä, onko se nyt kokemus sitten vielä. Kimmo, sä äsken totesit, että sulla ei kalastuskokemusta juurikaan ole, mutta mites tämmönen kalastuskilpailu, niin miten sä pystyt sitä omaa muuta kokemusta hyödyntämään nyt tässä tulevassa kilpailussa? No se jää nähtäväksi tietenkin, mutta nyt täytyy totta kai tässä, kun on arvokkaita vieraita ympärillä, niin todetaan näin kunnanjohtajana ja isäntänä, että mä olen vieraskorea ja suon mielelläni kavereille sen, että te pärjäätte tässä kisassa, mutta en pane pahakseni, jos sattuu käymään niin, että voitan tämän kisan. No mitäs merikarvialaiset nyt sanoo tässä, kun kunnanjohtaja on vähän liian vaatimaton, niin löytyykö täältä merikarvialaiset, jotka haluaa kannustaa omiaan? No niin, antakaa käsiin kuulua. Hyvää. Loistavaa. Nyt Kimmo, sä oot ammattipuhuja ollut erilaisissa julkisissa tehtävissä. Sulle tää puheiden pitäminen on helppoa, mutta nyt semmonen lyhyt parinkymmenen sekunnin 1,5 minuutin vakuuta tämän yleisön siitä, että millä sinun vieheesi saa sen pisimmän kalan. Mä en ollut varautunut tämmöiseen ollenkaan, kun mä ajattelin olla vieraskorea, mutta no varmaan verkkoja nyt ei saa käyttää, täytyy vaan koittaa tyytyä siihen, että näillä virvelillä pärjätään. Ja jos ei näillä pärjätä, niin mä kävelen tuonne. Siellä takana oli muistaakseni myytävänä jotain lohia tuolla, niin mä sitten turvaudun siihen. Mutta ei mitään, hyvällä mielellä urheilumielellä liikkeellä ja nautin tästä hetkestä. Mulla, niin kuin sanoitakin, niin ei kauheasti ole sillä tavalla kalastusharrastus ollut niin kuin aktiiviharrastuksena, että 5 vuoden välein kerran mato-ongella ja sitten jos ei 5 minuuttiin kala ole tullut, niin sitten se mato-onki on jäänyt siihen, mutta että tänään täytyy opetella kärsivällisyyttä ja mä luulen, että se kärsivällisyys on nyt se valtti. Kiitos, aplodit Kimmo Puolitaipaleelle, Merikarvian kunnanjohtajalle. Sitten siirrytäänkin tänne niin sanotusti viime vuoden puolustavan mestarin osalle. Aki, Merikarvia, vappuviikonloppu ja huutokauppakeisari alkaa olemaan jo käsite. Miten viime vuoden mestaruus, niin ootko lopettanut jo sen juhlimisen siellä Hirvaskankaalla vai vieläkö poika sauno? Kyllä putki on ollut päällä, että vuosi on juhlittu. Ylihuomenna tulee 2 päivää, kun on ollut ottamatta nyt sitten. No ei vainaskaan. Kyllä se ihan mukavalta se voitto maistuu. Oikeasti ja tuun tosissani puolustamaan mestaruutta. Tämä tapahtuma jatkuu kuulemma ainakin seuraavat 12 vuotta vielä, niin on kysynyt tonttia tuosta joen varrelta, että muutan asumaan, että otan kaikki nämä 12 mestaruutta peräkkäisinä vuosina. Ja näille kilpakandidaatteille, niin mulla sitten on täällä tämmöinen vertauskala kädessä, että tämän kokoisilla kaloilla ei tätä kisaa voiteta. Vaan nämä on semmoisia syöneväät kaloja vaan, että aivan loistavaa.
Tässä on nyt uhottu ja annettu semmoinen mahdollisuus siihen puolen minuutin uhoamispuheeseen. Mä uskon, että sulla sitä tarinaa riittää. Mä itse asiassa totesin tossa, että tästä porukasta puuttuu enää Juhani Tamminen, Jetro Roosted ja Donald Trump. Siinä on niin kuin maailman kovimmat zumpieksijät paikalla ja ainakin sen alkuasetelman mukaan. Mutta huutokauppakeisari saa nyt tässä sen parikymmentä sekuntia, puoli minuuttia aikaa vakuuttaa yleisön siitä, miten viime vuoden kokemus tulee toistamaan. Tuohon Jetroon mennäkseni, niin täytyy sanoa, että kun mä soitin Jetrolle viime vuonna tämän kalakilpailun voiton jälkeen, se oli muistaakseni 54-senttinen kala, niin Jetrohan vastasi kuin salamana, no ei tuo mittaa, mä sain 2 metriä 54-senttisen kala toissapäivänä. Ja näihin kuvia tunnelmiin. Hei, aplodit kaikille meidän osallistujille ja julkiskalakisaan osallistujille. Jos mä saan pyytää vielä Ojamun Ollia tänne lavalla, niin kerrotaan vielä julkiskalakilpailun säännöt siitä, mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Ja mikä on palkintona ja sitten se, että nyt kun sitten aikataulu on niin, että tämä starttaa nyt 12.30-13.30 on pieni tauko ja jatkuu aina sitten sinne kello 15 saakka, mutta millä säännöillä lähdetään kilpailemaan? No, säännöt kerrataan, mutta pakko sanoa, niin oikein täällä huokuu semmoinen pieni jännitys ilmassa. Äijät on kumminkin ammattiesiintyjiä, niin pikkasen kainalo hikoo ja vähän haiseekin. Mutta se on kiva nähdä, eli kyllä tämä kilpailu tosissaan otetaan. Kilpailun säännöt on seuraavat. Alkaa ensimmäinen 1,5 tunnin kalastusjakso, mikä tapahtuu käden osoittamalla Holmankosken alueella. Eli puusilloista maantiesiltaa. Ja kilpailu voittaa päivän pisimmän kalan saaja. Ja kalaksi lasketaan kaikki evälliset merenneidot lukuun ottaen. Eli majava ja sorsa ei ole kala, vai mitä? Eli onneksi ei ole Markku mukana, kun se on saukko. Sopii hyvin. Eli päivän pisimmän kilpailun. Mä kerron sen verran vielä viime vuodesta. Oman kylän poika johti kilpailua. Se oli saanut Maajussi Tero 6 kirjolohta. Palsanmäellä ei näkynyt minkäänlaista epävarmuutta. Se vielä se yhden heiton teki ja nappasi päivän pisimmän. Ja se riittää. Ja mä toivon, että otatte tänään rennosti. Ja kun se kala käy kiinni, paras tekniikka on se, että juttelette yleisölle, pidätte vavan pystyssä. Ja ensimmäisen 1,5 tunnin jälkeen on tunnin lounastauko. Voitte silloin suunnitella sota-aseet. Ja sitten otetaan teidät kerran tähän lavalle. Kuunnellaan vähän tuntemisia ja kerrotte sitten loppupäivän kuviot. Ja vielä on se toinen 1,5 tunnin jakso ja kello 15.00 on sitten julkiskalakilpailun palkintojen jako, mikä on tänä päivänä sitten huikee. Mehän voidaan sitten ruokatauvolla syödä teidän toppeloita vaikka paistaa pannussa, tai alamittaisia. Juuri näin. Ja julkiskalakilpailun palkinto on tänään 400 € lahjakortti. Ja Palsanmäki sai viime vuonna sen ja aiko tänään lunastaa sitten lahjakortin viimevuotisen sekä tämänvuotisen. Kireitä siimoja herroille kilpailuun reilulla pelillä. Kunnioitetaan luontoa sen verta, että ollaan siellä nätisti. Näin me tehdään. Kireitä siimoja. Yes. Kiitoksia Olli ja ei haittaa vaikka äijät vähän haisoo hielle, kunhan talo näkyy tielle vai mikä, mitä Jarppi, näin. Onnittelut kaikille kilpailuun, kireitä siinä ja siimoja. Jos palakierrossa toimii, johon pitää kertomaan.
siellä ulkona. Mitä Oura tarvitsee? Näyt vähän. Oliko Haavis? Tällä hetkellä tilanne on se, että hän johtaa sitä. Metreillä! Se oli iso! Se oli iso! Ainakin puolitoista metriä. Ainakin tällainen silmien väli. Siis se oli iso! Aki, se oli lähellä. Oli. Miltä tuntui, lähtikö veri kiertämään? Kyllä veri kiertää ja nyt on hermo pinnassa. No voin kuvitella, että se oli iso. Jarppi karkuutti minuutti sitten ja tuolta pottukoira sai kaksi. Voi. Nyt näyttää selkeästi, kello on vähän yli puolen päivän, niin alkaa aktivoimaan kalaa. Aivan. Oho, keli suosii ja mitä oot muuten tykännyt? Keli suosii, tosi mahtava keli on, mutta nyt alkaa tulemaan paineita. Yksi kala on ollut kiinni ja pääsi irti. Se oli pikkusen vajaa metrin mittainen ja harmittaa. En anna periä. Ja juuri näin, kireitä siimoja. Kiitos. Heli, sä seuraat miehesi kalastushommia, niin tuleeko sulla jännitystä matkaa? No tulee, kun mä juoksen koko ajan tämän Haavin kanssa. Kaksi kertaa silloin jo päässyt kalakarkuun. Ja kun se on aina haavitsevalla henkilöllä on suurin paine. Kyllä. Ja aina vapamies pistää haavitsijan piikki, jos se karkaa. Nimenomaan, mutta noin kolmas kerta toden sanoo, kolmas kala tulee Haavi. No nyt kun Aki ei kuule, niin mitkä on ne vinkit, millä Aki sun mielestä voittaa iltapäivän jakson? Malttia. Eikä pidä olla hermopinnassa. Juuri näin. Niillä me mennään. Kiitoksia, kireitä siimoja. Kiitos. No niin, nuori mies. Onnittelut suurkalasta. Mitä sieltä tuli? No, meritaimen ja 73 senttiä. Se on ihan järkyttävän iso. Lämpimät onnittelut. Miltä se tuntui, kun kala oikein siiman päässä vetää? No, oli se aika hyvä tunne. Oliko kotityöt ja läksyt mielessä? Ei ollut. No, voiko sä kertoa suomalaiselle nuorisolle jotain terveisiä? No ihan hyviä terveisiä kyllä, kun tuota kalastaa nyt, kun tämä kalakin tulee. Juuri näin. Kiitoksia ja kireitä siimoja loppupäiväksi. Todistettavasti tämä ei ole kalavalle. Se oli iso. Oli paikalla, siis se silmien väli oli tällä. Se oli oikeasti, mä sanon, 70 senttiä plus kala, mikä pääsi karkuun rannasta. Se on valitettava, mutta se on videolla. Okei. Teppo. Tässä on toinen puolisko vielä. Just sillä lailla. Siinä on niinku pohjalainen vääntö. Jarppi, jännittääkö tässä video käy ja seurataan sun kalastusta silmä tarkkana. Kato. Kävikö? Joo, käy. Siellä on kaveri. Sä sait pottukoira. Harva äijä saa pottukoira. Kuinkas pitkä sä pottu oot? Kuinka pitkä sä oot? 176. 176 senttinen tuli. Päivän pisin kala. Täällä. Ei, sille ei oo eviä. Ai niin joo, siinä oli nää kriteerit, mikä piti täyttyä. Ja lämpimästi tervetuloa vielä kerran Merikarvialle. Se on mahtava nähdä varsinkin, että me on saatu mukavasti nuorisoa paikan päälle. Ja mä aloitan tän esityksen perhokalastuksella ja aina meiltä kysytään, mitä on se perhokalastus? Sitä ei kuulemma voi tehdä, kun rikkaat ihmiset ja mukavat ihmiset. Elikkä kirurgit ja lentokapteenit ja lääkärit. Mut mä kerron teille, hyvä yleisö, että on koko kansan laji. Tää setti maksaa 100. Ja lapsikin oppii tämmösellä heittämään. Ja nyt mä kerron sen historian, kuinka perhokalastus Suomeen tuli. Elikkä perhokalastus tuli Suomeen 1800-luvun alussa herrat Englannista. Hevosilla Merikarvianjoen tänne rantaan ratsasteli ja ennen vanhaa heiteltiin sitä perhoa tälläin pään päällä.
Siellä siiman päässä oli pieni perho, joka jäljitteli taimenen luontaista ravintoa. Ja sen jälkeen, kun se perho heitettiin koskeen, se taimen luuli sitä perhoseksi, nappas kiinni ja sitten väsyteltiin se pois. Mutta merikarvia joen rannassa on näitä puita, niin me emme voi tuolla pään takana aina vispata, koska se saattaa se siima mennä sinne puuhun. Niinpä me on kehitetty tänne Merikarvijoen rantaan sellainen helppo alaheitto. Ja nyt mä opetan teille, kuinka alaheitto tehdään. Siihen tarvitaan 3 vaihetta ja lapsikin oppii. Se on ihan sama, minkälainen perhosetti teillä on kädessä. Te tuutte jokirantaan ja muistatte seuraavat vaiheet. Joessa on aina virta ja me suoristetaan tää siima ihan vaan rullaamalla tai annetaan virran viedä se suoraksi. Ensimmäinen vaihe. Me nostetaan siima vedestä. Toinen vaihe. Mä piirrän tällä vavan kärjellä tonne taivaalle joulupukireen jalaksen. Se näyttää tältä. Nyt on 75% heitosta tehty ja meillä on 3. vaihe jäljellä. Elikkä kuvitellaan, että me otetaan mielikuvitushaarukka, pistetään peruna päähän ja viedään kättä pikkasen taakse ja näpäytetään, niin se peruna lentää. Kaikki on ennen vanhaan koulussa heittänyt haarukalla perunaa rehtoria päin. Katsotaas vielä 3 vaihetta. Virta suoristaa meidän siiman. Vavan kärki lähtee vedestä. Ensimmäinen vaihe, nostetaan siima ylös. Toinen vaihe, piirretään joulupukin reen jalas. Ja 3. vaihe, heitetään sitä perunaa ja se siima lähtee. Hartiat rentoina, ei saa yhtään käyttää voimaa. Nyt mä teen saman heiton 2 sormella, koska isännät aina sanoo, että kyllä hän osaisi, jos olisi enempi voimaa. 2 sormella, muistakaa tekniikka. Ensimmäinen, siima vedestä. Toinen, joulupukin reen jalas. Ja 3. heitetään se peruna, ei tarvi voimaa. Elikkä lapsikin pystyy perhoa heittää ja joku isäntä miettii, että helpon näköistä, mutta jos pitäis pidemmälle saa, mitä sitten tehdään? Ei mitään muuta, kun otetaan pikkasen enemmän siimaa, sama tekniikka, siima suoraksi, ensimmäinen vaihe, joulupukin reijalas, 2. vaihe ja heitetään peruna ja se lentää just niin pitkälle kuin halutaan. Nyt kaikki teistä osaa heittää perhoa. No mitä sitten, kun se perho on lentänyt, aloitetaan kalastamaan. Se kalastaa koko ajan, ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Siima tulee keskivirrasta lähemmäksi omaa rantaa ja sen jälkeen kun siiman liike lakkaa, me voidaan täältä siimasta nyppiä. Ja joka nyppy heilauttaa sitä perhoa houkuttelevasti ja saa sen kalan ottamaan kiinni. Ja sit kun se kala nappaa, mitä tehdään? Vapa pystyy ja nautitaan elämästä. Se on hei perhokalastusta ja täällä on Lahden Kari. Ja Lundelini Harri, jotka sitten teitä opettaa perhon heitossa. Jokainen voi tulla tänään kokeilemaan, että perhon heitto on koko kansan laji. Helppoako heinän teko, eikä tarvi olla edes kirurgi, jotta tällä osaa heittää. Ja seuraavaksi hei, heitetään virvelillä. Pistetään tosta setti sivuun. Hei, piti muuten kertoa kerran yksi isäntä sanoi, että et sä osaa mitään hienoja heittoja. No mähän kerron yhden jutun, että hienolla heitolla ei saa kalaa. Mut mä näytän teille myttyheito. Myttyheitto on yksi maailman vaikeimpia perhoheittoja. Ja sitä ei osaa, kun Norjassa 68 vuonna syntyneet kirurgit. Ja mä seurasin 2 viikkoa niiden työskentelyä. Myttyheitto menee näin. Nostetaan vavan kärkeä kohti taivasta, kunnes perhosiiman runko osuu nenää. Keskivirran kautta 2 lenkkiä ja vapautus. Se oli myttyheitto. Ja nimi myttyheitto tuli siitä, koska 2 viikkoa harjoitellessa siimat oli aina sekaisin eli mytyssä. Suoja niin, että sormet saa tonne piiloon terältä. Tohon sellainen 35-45 astetta kulmaa. Lahden puole. Kokeilee välillä sanomalehden reunaa. Se uppoo siihen niin, kannattelee näin. Ei paina yhtään. Niin silloin kun se on terävä, niin se uppoo siihen just. Tääkin laitoi kaaluhollin tällä kautta. Joo. Se on hyvä. Ottiks naturaali? Joo. Joo. Kentalla.
kanssa. Joo. Miten siellä Savonmaalla tai onko siellä vedet auki jo? On se jo. Joo. Niin. Jos sinä olisit tossa kalasiassa, niin rintuisit sinä. Mä tuun varmaan illalla heittää vähän. Mitäs? Mä tuun heittää illalla kahden kärkeen sillä puolella. Jääpäkö tiedä kaikkeen? Jorppi! Nää piästetäpä niin otan nyt. Siellä on hyvä haavimies. Vettää! Hei, meneekö hyvin nyt Jarpin? Hei, sä pellit Jarpin saaliin! Älä käänny maalakkoon noin. Mille Jarppi saaliin? On siellä joku lepänoksa vai? Saa nähdä kumpa koittaa. Ja Jarppi pinna vai toi kala? Jarppi sanoi, että se oli vai? Voi jopa! Hyvä! Iso! Iso! Varokaa! Jarpin kala tulee! Oi toi! Aha! Tulee kala! On toisaa! Nyt on ihan! Tuo Jarkko se tänne maille nyt. Nosta se kala ilmaan. Kuinka pitkä se on? Paljonko se oli pitkä? 61 senttiä. Se on Jere. Ai 61 senttiä. No niin. Nyt on kyseessä siis Kala Kingi-kilpailun lopputulokset ja me saadaan kutsua tänne lavalle. Joo, kyseessä on erittäin kova kalamies. Nimittäin 72 senttiä, se on ainakin 10 senttiä pitempi heti kuin se, minkä mä sain tuolta. En ole katkera siitä, vaan olen onnellinen hänen puolestaan. Kala Kingi juniori kisan voittaja vuosipallia 2018 on Joni Toivonen. Ja sieltä onneksi olkoon. Antakaa kunnon aplodit. Kuitenkin niin se on tämän paikan kovin kalamies on tässä näin. Sä voit ojentaa sen. Ja tää ei oo ihan mikään mitätön palkinto, vaan tämä nuori mies kruunataan samalla kalakingiksi. Ja miten kalakingiksi päästää, ei tarvita maailman kalleinta virveliä. Vaan lähdetään ulos raittiiseen ilmaan ja pyydetään kaverit mukaan. Ja tämä kala, se nousi yhteistyöllä. Siima sotkeutui vaparenkaaseen. Elikkä siima ei luistanut yhtään. Velipojan kanssa näin pitkä kala haavi, niin onhan se Amerikkaa. Lämpimät onnittelut. Siinä on sulla nyt Kala Kingin arvonimi. Ja sen lisäksi sä saat täydellisen virvelisetin, siinä on useamman 100 euron kela, siellä on viimeisen päälle virvelivapa uusinta mallia ja kasallinen merikarvialaisia käsityönä tehtyjä vieheitä. Lämpimästi onnittelut ja nytte tässä yleisössä on nuoria sekä nuorten lasten vanhempia. Mitä sä haluut sanoa ensin näitten nuorten lasten vanhemmille? No kyllä, niin varmaan kannattaa olla kalastaa, jos tämmöistä tulee, mutta muuten tämä oli ihan hyvä paikka.
viimeisen päälle. Se oli aikuiset teille ja vielä mä hänen suomennus merikarvian murteesta. Antakaa lapsille rahaa, jotta ne saa kalavehkeitä. Ja mitä sä haluut sanoa nytten nuorisolle? No täältä saa aika halpoinet uistimeen, kyllä täältä kannattaa ostakin näitä. Kiitoksia. Annetaan raikuvat aplodit ja ei muuta kuin mä annan nytten juontajalle mikrofoniin ja mitäs me sitten seuraavaksi? Puolelta lähdetään sitten katsomaan, että kuinka paljon nämä varsinaiset julkiskalakisat osanottajat hävisi Jonille, mutta Joni, miten jos on noin pieni tuuletusnäytös tähän kaikille muille? No niin, woohoo! Hienoja aplodit! Kiitoksia! Suuriin aplodien saattamana meidän julkiskalakilpailun osanottajat. Huutokauppakeisari Aki Palsamäki, tervetuloa! Viime kauden voittaja on nyt puolustamassa omaa mestaruuttaan. Pottu Koira, terveiset sieltä Savonmualta. Hän on tullut näyttämään myöskin sitä Länsi-Siperian näkökulmasta, miltä se kalastus näyttää. Dutsonen Jarppi, lakeuden mies, näyttänyt, ottanut hienosti uuden kalastusharrastuksen haltuun. Ja lopuksi kylän oma poika, Merikarvian kunnan uusi johtaja, Kimmo Puolitaival. Tervetuloa. No niin. Nyt kaikki jännityksellä odottavat, miten kilpailussa on käynyt. Minulla on tuomariston tulokset, olen saanut, ne on minulla täällä taskussa. Ja avaan ne nyt juuri näin. Kilpailussa on saatu kaloja. Ja näistä suurin taimen oli pituudeltaan 65 senttiä. Kirjolohi. Taimenen sukuun kuuluva, siis kirjolohi. Kiitos tarkennuksesta. Kirjolohi. Ilmeisesti kaikki kalat, jotka saatiin, oli kirjolohia. Toiseksi suurin kala oli siis pituudeltaan 62,5 senttiä ja kolmas kala on noin 40 senttiä. Ja sitten eräs osanottaja sitten jäi valitettavasti nyt ilman kalasuoritusta. Ja todetaan nyt se, että neljänneksi tässä kilpailussa jäi valitettavasti viime vuoden voittoa puolustanut huutokauppakeisari Aki Palsamäki. Yeah! Aplodit! Ja nyt on vuorossa kootut selitykset osa 1. Aki, miten tässä kävi näin? Pitkä matka, huonosti nukutut yöunet, puoli kuukautta piti lähteä ajamaan. Lotto uistin on tuolla joen pohjassa puussa kiinni. Mikään kala ei ota kiinni niihin joulukoristeisiin, mitä te jaitto minulle. Eihän joulupukki kanssa on joulukoristeita, niin miten kalat syö? Ei vaan, tänään ei kala napannut. Yksi kala oli kiinni, mikä nähtiin Helin kanssa, mutta pääsi irti. Ei ollut mikään iso vonkale, että näin kävi tällä kertaa. Kiitoksia ja aplodit Aki Palsamäki, huutokauppakeisari, hienosta heittäytymisestä. Juhani Tammin on sanonut, että 95% valmistautuminen on 50% suoritus. Ehkä tässä kävi nyt tällä kertaa näin. Kolmantena kilpailussa tuloksella 40 senttiä nimenomaan kirjolohdin pituudessa. 43 senttiä oli siis Kimmo Puolitaival, aplodit. Kimmo, sä kerroit, että tämmönen satunnainen mato-onkija olet ja nyt oot saanut uuden lajin, niin miltä tämä tuntui? Uskomattomalta, vieläkin kädet tärisee ja pulssi on korkealla. Minusta tuntuu, että ensi viikolla kunnanvirastolla tämä lohi on kasvanut 50 senttiin, mutta en lähde tästä nyt ottamaan sen kummempia spekulointeita. Aplodit Kimmo Puolitaival, Merikarvia kunnanjohtaja, 43 senttiä kirjolohi. No niin, hyvät naiset ja herrat, meillä on jäljellä 2 juniorisarjan osallistujaa, Pottukoira ja Dutsoneren Jarppi, jotka ovat saaneet yli 60 senttisen kirjolohen.
Nyt pohdinta on vaan siinä, että oliko pohjalainen uho ottaa edellä maailmaa vastaan asenne versus kokemus ja viehekalastus todella niin kuin harrastuksena. Nämä teemat kohtasivat. Hyvät naiset ja herrat, julistan voittajan 65 senttiä kirjolohi ja sen sai pottukoira. Julkiskalakisa voittaja 2018 Merikarvia jokipäivässä pottukoira. Ja lähdetään kuitenkin sitten täältä ensimmäisenä 62,5 senttiä Seinäjoen Sisu juniorisarja edustaja Dudsonen Jarppi. Miltä tuntuu? Ei siis 62,5 senttiä, se on paljon niin kuin voitosta jäänyt ja mun mielestä niin ei se kalan pituus ole miehuuden mitta, että mutta ei siis oikein hauska kilpailu, onneksi olkoon vaan voittajalle, että kyllä ihan ansaitusti. Siitähän mulla oli paraati paikalta tosiaan tosta sillalta kattoa, kun kaveri nyppi niitä sieltä, niin kuin vanha tekijä. Mutta niin edelleenkin on sitä mieltä, vaikka tänään tultiin kakkoseksi, niin mulla oli kaikista paras kannustustiimi siellä. Otetaan teille aplodit. Loistavaa. Siellä on useampia kuvia, joissa Jarppi on todella niin kuin kymmenien nuorten fanien ympäröimänä ja varmasti niitä tullaan näkemään sosiaalisessa mediassa tämän jälkeen. Mutta onnittelut vielä, Jarppi 62,5 senttiä. Hyvät naiset ja herrat, Merikarvion jokipäivän voittaja, julkiskalakisa voittaja tänä vuonna, pottukoira 65 senttiä, kirjolohi. Miten tämä lohi nousi rannalle ja minkälainen tilanne? No se ihan normaalisti heitin tuonne ja annoin valua viehe ja sitten ootin ja veli ylös. Ja sen kummasen. Mahtavaa. Aplodit pottukoiraan. Oliko se viehe, niin oliko se paikallista merikarvialaista laatua vai oliko se huutokauppakesän lottouin tuistin vai joulukuusen koristo vai mikä oli se väri ja mikä oli se tuote, jolla tämä lohi nousi rannalle? Se oli nimenomaan se joulukuusen koristo. Niin, mahtavaa. Aivan loistavaa. Ja palkinnot tulevat jakamaan tietysti. Eumer Fishing Centerin kalakuiskaaja Olli Ojama kertoo, että mikä pottukoiran sitten palkinto on. Neljäs, kolmas ja toinen sija niin pääsee Eumerin perhokalastuskurssille. Ja se vietetään sitten, kun herroille sopii, ja me pistetään sitten video YouTubeen, ja te ette saa penniäkään. No niin, ja voittaja, hänet palkitaan kalastuslahjakortilla, ja se on 400 euroopan rahaa. Lämpimät onnittelut. Talon puolesta pitää ensinnäkin kiittää, että herrat lähti tähän kilpailuun mukaan. Palsamäen soitteli hälle silloin viime kilpailun jälkeen, että se on velvollisuus edellisvuoden voittajan tulla takaisin. Ja Palsamäki sanoi, että hän ei ole kansaa pettänyt, Merikarvialle tullaan. Ensi vuonna me saadaan pottukoira, hän tulee kunnioittamaan kisaperinnettä. Ja Jarppi, Aki ja Kimmo, te saatte tulla tänne aina muutenkin ihan koska te haluatte.